Ja tänään me aloitetaan meidän uusi kanava. Tai no, toi on Heimmo ja mä oon Nipvei, mutta aloitetaan tämmönen yhteinen kanava. Kyllä. Ollaan pitkään tätä ajatellut kokonaisen tunnin. Kyllä. Joo, niin me tehtiin uusi kanava. Tänne tulee videoita silloin, kun luultavasti kun mä ja Nick, no ihan sama Nick, niin toi niin toi... Silloin kun me ehditään, niin me niin silloin kun meillä on kahdestaan. Multa saattaa tulla vlogi, mutta vähän jotain vlogia. Voi pistetään me varmaan tänne ihan kun me ollaan yksinkin. Niin, mutta jos sulla on hyvä, mutta sit sä tarvit vähän paremman kameran, koska sun kamera ei ole mikään paras. No ei, mutta no jaa. Niin, mut joo, hei, meidän oma kanavat tulee deskiin ja joo, hei. varmaan sieltäkin meidän omien kanavien videoihin tulee deskiin tää. Joo, luultavasti. Mut hei, toivottavasti tykkäät ja tilaa kanava, kommentoi ihmeessä ja hei, se olisi niin kuin moi moi moi.